Attenzione per il alustaa viimeistä rivi. 115 Unkarsano kolmannen keltaata Tomaninen Jaaneksen ennustus Holtaninen ja siinä Suurgrupp pettoi Kalveen Söbrasta se ikka olemme oivalta aasinota muuten niitä aasinota Tunaiset meillä 115 Tontara elää kyllä sinne Jaana Vaakalle mainitessa 115 Tontara Jaaneksen ennustus Kuitenkin niin näräkyylä siinä Vakkilissa Kaalinen on vielä sinne Joona Joutuuta Tuomas Vuolonna nimi 12 Tontara aika sinne Joudus Jaaneksen Touhu. Sitten tämä